heijastimen. Heijastin näkyy kuitenkin vain valaistuksessa ja esimerkiksi liikenteessä tarvitsee siis myös autoilijoilla ja pyöräilijöillä olla hyvät valot. Nämä kuusen valot kertovat meille taivaallisen Isän valosta, erityisesti tästä joulun sanomasta. Kuusen latvassa oleva tähti kertoo tähdestä, joka johdatti tietäjät seimen luokse, jonne pieni Jeesus-lapsi syntyi. Tämän pimeyden ja monen ikävänkin asian keskellä saamme siis olla yhä edelleen Jumalan hyvyyden valaisimina. Ja tätä hyvyyttä me saamme jakaa ja toivottavasti myös heijastamme toinen toisillemmekin pienissä hyvissä ajatuksissa ja teoissa toisiamme varten. Ei, mä käännän tosta vaan tonne. Olettehan tekin heijastaneet hyviä ajatuksia toisille, Naakka ja Rouskis. No me yritetään parhaamme. Mutta tää on yhteispeliä. Mä näin, kun täällä oli Kuntekin kaverit laittamassa tätä kuusta ja Turku Energia on laittanut nuo lamput tänne ja kaupunki on antanut tämän mahdollisuuden, niin kai tää on yhteispeliä. Hienoa. Kohta syttyvät valot johdattavat meidät adventin joulun odotuksen aikaan ja saamme ilolla odottaa myös kaikkia joulun kivoja asioita. Adventstiden som nu börjar leder oss till julen. Den påminner oss att vänskapen mellan människor är viktigare än de gåvor vi får i paket. Den visar oss att vi hellre ska sträva efter kärleken än städade skåp och rent golv. The tradition of having Christmas tree outside the Turku Cathedral is more than 100 years old. The lights and the tree remind us of the importance of preparing ourselves for Christmas. The tradition leads us on the way towards Christmas when Jesus Christ is born again in our hearts. Joulussa on paljon kivoja asioita. Mikäs, Rouski, sinusta on joulussa kivointa? Että perheeni tulee käymään. Että perheesi tulee käymään. Se on kyllä tosi hieno asia. Entäs Naakka, mikä sinusta on joulussa kivointa? Nakit. Nakit? Se, että voi jakaa niitä nakkeja jonkun kanssa. Jonkun kivan kaverin kanssa. Ne nakit taitavatkin olla sinun herkkuja ja jouluna niitä saat. Alkuun me kuulimme 100-vuotiaan kuoron laulumiehet. Johtajana on Matti Hyökin hienoja lauluja ja jouluun kuuluu myös paljon hyviä ja kauniita joululauluja. Rouskis, mikä sinun lempijoululaulu on? Sellainen tosi kaunis ruotsinkielinen Många tända ljuslaulu. Entäs Naakka? Sika. No, onko sinulla arkivuodessa kaikki heitä on hienoja. Vähän vitsaa. Adventin lauluksia siihen, että saamme kuuseen kohta piekkoin valot, saammekin laulaa nyt yhdessä. Nyt sytytämme kynttilän laulusta ensimmäisen säkeistön suomeksi ja ruotsiksi. Ole hyvä, Jukka, kanttori. Nyt sytytämme kynttilän, se liekkiin leimahtaa. Me odotamme Jeesusta, seimessään on mukaan. Nyt endasmysen jyreys, kun jordens mörknar hund. Och tunneltusens norra håll, på himlens djupar hon. Jukka lauloi hienosti seimestä. There are many mangers or nativity scenes at the church. Vad är det på svenska? Det finns 5 eller 6 krubbor där inne i kyrkan som man kan komma och se på efter att vi har tänt ljusen på granen. Oliko siellä joku erityinen seini tänä vuonna? Siellä oli lasten tekemä. No meidät löytää sieltä lasten seimen myötä, koska sen jälkeen kun on sytytetty valot, laulettu maa on niin kaunis. Tervetuloa kirkkoon pyörimään etsimään niitä 5-6 seiniä sieltä. Siellä on lasten tekemä seiniä, siellä ne Rouskis ja Naakka ja rokkaystävät pyöritään. Mutta milloin me saadaan tähän valot? Niin, milloin me saadaan valot?
Mä luulen, että me tarvitaan meidän kaikkien apua. Lasketaan 714, ei, lasketaan 10. 10 nollaan. Kaikki yhdessä laulumiehet, auttakaa meitä. Niin Turku Energia on valmiina sitten. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maa on niin kaunis, kirkas luojan taivas, ihana on sielujen toiviotie. Maailman kautta kulkemme laulan taivasta kohti patkaavien. Siinäkin aikaa vierähtävät vuodet, miessolle vaikuvat kunnolla. Kirkasta aina sielujen laulu, taivainen soimu säilyy vaan. Enkeli ensin paimenille lauloi, sielussa sielun taivuusoi. Kunnia Herran, maassa nyt rauha, kun Jeesus meille armon toi. Täällä kirkossa on nyt mahdollisuus siis tutustua näihin seiniin nyt heti. Ja esittelijöinä toimii rouskis ja naakka ja myös rottaystäviä sekä meitä kirkon työntekijöitä. Voi tulla 3 ovesta, tuolta sivusta ja tässä edessä. Älkää kaulako, mä tuun kattoo järjestystä tuolla. Toivotan teidät myös tervetulleeksi kaikkiin kirkkomme adventin ja joulun ajan tilaisuuksiin. Toivotan teille kaikille omasta ja Turun tuomiokirkkoseurakunnan puolesta oikein levollista ja siunattua adventin aikaa. Kiitoksia. Kiitos myös laulumiehille. Hyvää onnea seuraavan konserttiin. Hyvä joo. Mennään tohi, jos sopii. Joo. Kiitoksia. Ja kiitos kukin, että olet päässyt tänne asti tulemaan. Hyviä markkinoita. Mennä.